1-0. Kaksi nolla. Kolme nolla. Yksi kolme. Neljä yksi. Viisi yksi. Kaksi viisi. Kolme viisi. Kuusi kolme. Seitsemän kolme. Kahdeksan kolme. Yhdeksän kolme. Neljä yhdeksän. Viisi yhdeksän. Kymmenen viisi eräpallo. Kuusikymmentä. Kuusikymmentä.
Erä 11-6. Viistoista. Toinen erä 0-0. Yksi nolla. Kaksi nolla. Yksi kaksi. Kolme yksi. Kaksi kolme. Neljä kaksi. Viis kaksi. Kuusi kaksi. Seitsemän kaksi. Kahdeksan kaksi. Kolme kahdeksan.
Lähet pallo. Neljä kahdeksan. Yhdeksän neljä. Kymmenen neljä eräpallo. Kolmas erä 0-0. Yksi nolla. Kaksi nolla. Kolme nolla. Neljä nolla. Viisi nolla vasemmalta. Kuusi nolla. Seitsemän nolla.
8-0. 9-0. 10-0 erä pallo. 10. 20 vasemmalta. 3-0.